Francesca Giuntini valmisti Ylivieskassa aitoa italialaista pastaa. No, mitä muuta? Ilmakuivattu kinkku kuutioidaan ja ruskistetaan pannulla. Mitä se on? Tuota suolaa. Tuota. Onko se merisuola? On. No, quelle la mangio solo io. Infatti, ma ora rimettiamo pasta. Nyt pastavesi kiehuu, niin hän. Se pannaan kourallinen suolaa. Aika paljon. Joo. Joo. Kaksi kourallinen, kolmas kourallinen. Lots of salt. Yes. I see. It has to be salt. Tulla pienellä. Because pasta, has nothing of salt. Kastike tehdään niin, että kaksi keltuaista sekoitetaan hyvään oliiviöljyyn ja siihen lisätään erittäin hienoksi raastettu parmesaanijuusto. Ruskistetut kinkkukuutiot lisätään kastikkeeseen. Paistettaessa syntynyttä rasvaa ei käytetä missään nimessä. No mitä ne syö jouluna? Spagetin kypsyysaste varmistetaan maistamalla. Spagetti ei saa olla liian kypsää. Niin. Kaloja syö jouluna. Okei. Okay. Keitetty spagetti lisätään kastikkeeseen ja sekoitetaan hyvin. Ahaa. Ja sitten se munavelisekka menee. Tuntuu. Yes. Aika. Siellä on ne kaksi, kolme niitä. Pasta carbonara valmistuu nopeasti ja on edullinen ja maukas ruoka. Mikä?